Multa pyydettiin vähän tämmöistä behind the scenes pätkää eli kameran takaa, niin tässä on nyt mun käytössä tää uusi Canonin EOS M50, mikä tuli tosiaankin tilattua, ei ole mikään mainosyhteistyö tai muuta, mutta siis mä oon nyt viikon pari käyttänyt tätä kameraa ja oon ollut aika tyytyväinen tähän. Eli tässä on tämmönen kosketusnäyttö, oho nyt se meni pimeäksi, mistä mä saan sen takaisin, no niin. Eli siinä näkyy niin kuin näin, siitä on hyvä tarkkailla ja totta kai löytyy zoomia ja kaikkea, se toimii näin ja täällä on automaattimoodit, niin jopa minä osaan käyttää tätä kameraa. Eli se on tämän näköinen härveli. Tätä on tullut käytetty nyt tosi paljon, niin täällä saa aika paljon paremman näköisiä näitä tallevideoita. Mä oon huomannut kommenttien perusteella, että jengi on kyllä tykännyt siitä, että tuo ykköskanavallakin on nyt videoiden laatu viimeinkin noussut. Mulla on tämmönen erillinen mikrofoni täällä, se on aika oleellisessa osassa. Tää Rode-merkkinen, joku ihan halvimmista halvin mikki. Ei mikään kauheen spesiaali ja tarkoitus olisi jossain välissä se päivittää, mutta tää oli joskus niin halpa, niin se tuli haettua GoPron kanssa, mä oon sitä joskus käyttänyt, mutta nyt on tää kamera, tästä on oikeasti tosi paljon hyötyä, mä sain juuri tänään siihen toisen akun, eli nyt mulla on kaksi akkuakin siihen, niin pystyy talvellakin sitten kuvailemaan pihalla, ja totta kai mä ostin jälleen kerran uuden kameran, jolla tää on varmaan 3. tai 4. minkä mä ostan, kun mä oon saanut kaikki edelliset hajalle tai hukattua, niin niistä ei ole paljon ollut iloa. Eli no, tää nyt ei ollut sellainen pehante skenes, vaan tää oli pehante kamera, ja katsotaan nyt tarkentaako tää, mitä ihmettä tuolla pöydällä on jotain. Mä voin sen paljastaa, että tästä on tulossa aika siisti projektisarja tästä moposta, mikä tuossa on tällä hetkellä maalauspöydällä. Mä pystyn ihan vähän näyttämään, että mitä siellä on, että ei mitään kovin tarkkaa, mutta että siitä on video, kuulkaas, jossain vaiheessa tulossa. Ehkä vasta ensi keväänä. Mulla on tässä aika hurja suunnitelma tämän mopon suhteen, mutta siitä kerrotaan sitten tulevaisuudessa varmasti lisää. Mut hei, tää oli kuulkaas tällainen nopea behind skenes tai behind kamera pätkä, missä mä nyt vähän halusin vaan näyttää teille, että minkälaisella setupilla mä näitä videoita kuvaan. Eli mikrojärjestelmän kamera, standi ja erillinen mikrofoni, niin sillä pääsee aika pitkälle. Palataan taas jokin päivä asiaan. Näin kuvin näihin tunnelmiin. Hei muuten, muistakaa luikauttaa tääkin kanava tilaukseen.